tervetuloa Kässäkaffeelle juttelemaan Taijan ja Hennan kanssa. Tänään meillä on aiheena joulu, vihdoin. Puhutaan siis joululahjoista ja joululahjaideoista. Tämä ei ole nyt ehkä mikään semmoinen 3 easy last minute Christmas gift hacks. Ei, siis TikTok on täynnä niitä videoita, menkää sinne katsoa niitä, vaan tämä on ylipäätään keskustelua joululahjoista, koska on jo syyskuu. Eli joululahjat, vaikka eivät olisi vielä puikoilla, niin toivottavasti ovat jo mielessä. No joo, mulla ainakin on enemmän mielessä kuin puikoilla. No just menisin kysyä, että joko sä oot aloittanut, mutta... Ei, kun se on jo niinku helmikuussa on aina silleen, että no joo, nyt vois kyllä aloittaa pikkuhiljaa niitä joululahjoja. Kerrankin ajoissa. Niin, että nyt mä kyllä on tänä vuonna mä oon ajoissa. Ja sit mulla on se mun neulepujo, niin se mulla on aina niin kuin semmoinen pingo siellä. Joo. Ja siellä on aina yksi kohta joululahjat ajoissa. Ootko ikinä vielä laittanut taksi? Sitten mä aina silleen, no tänä vuonna mä nyt saan sen. Sitten, nyt tänä vuonna mä saan ajoissa. No niin, mutta mielessä sentään on. Mielessä on, kyllä. No niin, hyvä. Joo, ja siis voihan olla, että tässä jaksossa tulee jotain hyviä joululahjaideoita, niin kyllä sen takia ainakin kannattaa kuunnella alusta loppuun asti. Mutta kyllä. Lähdetään nyt siitä, että minkälaisia lahjoja sä tykkäät saada ja minkälaisia lahjoja sä tykkäät antaa? No lähdetään siitä, että mä tykkään antaa lahjoja. Se on musta ihan hirveän kivaa. Parasta. Ja se on kivaa miettiä, että okei, että mistä tämä niinku ihminen tykkäisi. Ja niinku, okei, nyt mulla on hyvä idea, että ai, että nyt se tykkää varmasti tästä. Että se on niinku kiva semmoinen, jotenkin semmoinen kiva pulma ja semmoinen, sitten kun se ratkaisee, niin ai, että nyt oli niin hyvä idea. Niin tulee hyvä mieli siitä. Niin, kyllä. Mutta niin kun, totta kai lahjoja on myös kiva saada. Joo. Se on aina kiva. Mutta että minkälaisia lahjoja mä tykkään saada, niin tietysti aina kaikki, mikä liittyy käsitöihin, niin on aina kiva. Että oon saanut neulekirjoja ja se on musta tosi kivaa, koska on niinku kiva nähdä, että miten niinku musta ajatellaan, että millaisista kirjoista mä voisin tykätä ja minkälaisista neuleista mä voisin tykätä. Että kyllä siinä on osuttu ihan oikeeseen. Että se on niinku hyviä löytöjä. Hyvin on mennyt. Joo. Ja lankaa on saanut, käsivärjättyä lankaa on saanut lahjaksi. Ai, että se on aika ihanaa. Ja no sitten lahjakortteja lankakauppoihin. Toimii aina. Erittäin hyvä. Mitäs muuta nyt niinku käsitöihin liittyen? Mitä on saanut. No mitä muuta sä oot saanut? Ei ole pakko olla käsitöihin liittyvää. No sitten on kirjoja. No aika paljon on niinku lahjakortteja saanut. Et se on niinku, se on aika semmoinen hyvä. Mun mielestä se on muutenkin hyvä. Niinku lahjakortti on hyvä antaa. Joo. Ja sä voit miettiä jonkun kaupan, että sillä on vaikka tarve johonkin, tai että se tykkää jostain kaupasta, mutta ei oikein itse tiedä, että no mitähän se nyt haluaisi sieltä ostaa. Niin sit voi antaa, niinku, että ostaa mitä haluat. Mutta se on myös kiva itse saada, kun sit voi itse päättää, että hei mä oon muuten nyt miettinyt vaikka lankaa tai jotain niinku, jostain vaikka vaatekaupasta, että hei mä tarvin nyt jonkun valkoisen kauluspaidan tai jotain, mitä nyt on tässä itse viime aikoina etsinyt ja löytänyt. Nyt sulla on valkoinen. Ja löytänyt, kyllä. Tyylikäs. Veromora. Loistavaa. Mutta joo. En mä niinku muista. Siis kaikenlaisia lahjoja kyllä tulee niinku saatua, mutta varmaan niinku, nämä on ne, jotka on jäänyt niinku mieleen. Joo. Ja on ollut niinku hyviä lahjoja. Miten sä saat? Tai mitä oot saanut? Mitä tykkäät saada lahjaksi? No kyllä mä oon saanut kans, niin kun, jos puhutaan ensin niistä käsityölahjoista, niin neulekirjoja muutaman tässä viime jouluina. Mutta viime jouluna sain myös siis neulemerkkejä. Eikä siis mitä tahansa neulemerkkejä, vaan siis siinä oli niinku ihan muutama neulemerkki, mutta sitten ne liittyy tämmöiseen yhteen kirjasarjaan, minkä itse olen lukenut ja sitten myös lahjanantaja. Niin tavallaan, että oli tämmöinen yhteinen bondailukokemus siitä, että sä tiedät tämän inside ja mä tiedän tämän inside ja sitten ne on ihan mun lempparisilmukkamerkit. Joo. Mutta siis kyllä niin käsityökaverille neulee tämmöiset niin tarvikkeet on kyllä tosi hyvä lahja. Kyllä. Lankaa mä en varmaan ikinä ole saanut lahjaksi, mikä siis luojan nähköön on hirveän hyvä. Älkää vaan ostako mulle lankaa lahjaksi, koska sitä on. Ostakaa enemmän ohjeita. Että voisit tehdä niistä. Mä voin neuloa niitä. Niin. Ja siis itse asiassa mä vähän läpällä otin yhden siis BeReal-kuvan, kun mä olin just kesken kaiken selaamassa Ravelryä, ja sitten siinä oli se ohje, ja sitten mä kirjoitin siihen kuvatekstiksi, että ostakaa mulle joululahjaksi neuleohjeita. Ja niin se oli semmoinen niin semi-läppä, mutta siis se oli oikeasti aika kiva, mutta mä tiedän, että Ravelrys pystyy ostamaan lahjaksi neuleohjeita, mutta että mä en tiedä, pystyykö sitä tavallaan ulkopuolinen, jolla ei ole silleen niin kuin vaikka tunnuksia tehtynä Ravelryyn, niin ostaa mulle. Joo. Toki siinäkin voisi jonkun lahjakorttisysteemi olla se, että tässä on sulle 15 € lahjakortti, että sano sitten, kun mä voin ostaa sulle jonkun lahjakortti. Niin, sekin on ihan ok. Niin, kyllä. Mutta joo, neuleohjeita voi kyllä ottaa vastaan kirjastooni. Mutta mä tykkään
ylipäätään lahjoissa, kun mä annan niitä, tai kun mä saan niitä, niin sitä, että mä en saa mitään ylimääräistä nurkkiin pölyttyä. Tai että mä en anna mitään turhaketta, mistä se ihminen on silleen, voi, kiva, kiitti. Tätä mä olen aina halunnut. Ei, vaan nimenomaan semmoista, minkä voi jotenkin syödä tai kuluttaa pois. Yksi joulu mä sain esimerkiksi jotain jalkakylpysuolaa. Joo. Ihan loistavaa. Siis rakastan sitä, että saa lilluttaa vähän saunan aikana varpaita jossakin tuollaisessa piparminttutuoksuisessa jalkasuolassa. Niin kuin, että joo, siis tällaisia lahjoja. Joo. Tai just jotenkin semmoisia puolivalmiita, että no niin, lisää vain vesi, niin saat tästä keksejä. Niin kuin, totta. Joo, ihanaa. Vaikka sitten tulee se lasipurkki, niin se haittaa. Niin. Kyllä sille purkille sitten voi keksiä vaikka jonkun uuden paikan. Niinpä. Lasikierrätyksen tai joku muu. Mutta tavallaan semmoiset usein syötävät lahjat. On kivoja. Joo. Kyllä. Tai just joku semmoinen vähän itse tehty kylpypommi tai palasaippua tai joku tämmöinen, niin semmoiset lahjoista tykkään ihan hirveästi. Voin samaistua tähän. Niitä on kiva saada, niitä on myös varmasti kiva tehdä. No just tää. Ja sit, voi tehdä vähän niin kuin aina useamman kerralla. Mä tein yksi joulu siis kynttilöitä. Joo. Okei, mä tilasin siihen oikein siis niin kuin sitä massaa. Joo. Ja sit niitä noita sydänlankoja ja kaikkea niin tällaista niin eteerisiä öljyä tuoksuksi. Mutta sitten tavallaan ne kynttiläastiat mä hommasin niin kuin kirpparilla. Joo. Niin niitä on kiva tehdä ja kynttilöitä voi aina antaa. Niin voi. Joo, se on aina hyvä. Varmasti aika moni tykkää niitä niin polttaa ja niin kuin, kyllä ne varmasti tulee käyttöön jossain kohtaa. Niin, ja sitten voi aina antaa myös eteenpäin. Kun mun mielestä tämäkin pitäisi niin kuin normalisoida, että jos tämä lahja ei ole mulle, niin mä voin antaa tätä vaikka lahjaksi eteenpäin. Tai kierrätykseen, niin kuin kirpparille tai jotain tällaista. Niinpä. Eikä sitten tarvitse mun mielestä paastoa. Niin, mieluummin niin päin kuin se, että sit se on niinku siellä kaapissa ja sitten se katsotaan aina sitä silleen, että... Niin, hirveä katkeroituminen. Niin, taas se on tuolla, taas se muistuttaa mua tuolla. Niin, kyllä. Joo. Just tää. Mutta itse ainakin nyt just tässä hetkessä tuli mieleen niinku syötävistä lahjoista, niin itselleni nyt niinku muistuksi, että sitten kun se hetki tulee, että joululahja pitää tehdä ja jos ei niitä sukkia kerkeä nyt alkaa tekemään, niin mä tein nyt elämäni ekaa kertaa eilen omenahilloa. Joo. Ja tuli muuten hyvää ja oli muuten aika nopeeta. Et mä ajattelin, että siinä kestää hirveän kauan keitellä niitä omenoita ja lisätä sitä hilloa ja sokeria ja kaikkea tämmöistä. Mutta se olikin vaan silleen vartin keitellä niitä omenoita sen verran, että pehmenee. Mä siis kuorin ne ja sitten mä pilkoin ne vaan nopeasti sinne kattilaan ja sitten vähän vettä sekaan. Ja sitten mä otin, että pehmenee ja sitten mä survoin ne sillä käsi, mikä se on se? Sauvasakotin. Niin, käsin survotilla just se. Ymmärsitte? No niin, pointti. Pointti tuli selväksi. Sillä survoin sitten takaisin siihen liedelle, sitten vaan hillosokerit menemään ja sitten taas jonkun vartin verran keitellä ja sitten vaan purkkeihin ja jääkaappiin. Joo, siis ihan loistavaa, niin nopeeta. Varokaa, täältä tulee omenahilloa kaikilla lailla. Kyllä, mulla tulee vielä heruka puskissa, että jos haluat käydä hakemassa sieltä niin seuraavaa hilloa aineesta, niin joo, pidetään mielessä. Ja mä tein kanssa viime jouluna lahjaksi siis suklaakonvehteja. Oi, että. Eli ihan vaan siis kaupasta hain erilaisia suklaita. Mulla oli musta kaikkea tummaa suklaata, maitosuklaata ja valkosuklaata. Joo. Ja sitten mä itse tavallaan maustoin sen suklaan. Joo. Eli mulla tuli päällisiä niin, että mulla oli turkivippurirauhetta, hastelpähkinärauhetta ja olisiko mulla ollut sitten polkkakarkkeja, joka tuli piparminttu. Sitten oliko mulla vielä joku vaahtokarkit. Oli sitten vielä yhtenä päällisenä. Että sitten mä tein tavallaan, niin sulatin sen suklaan, ja sitten mä jaoin sen ihan niin siis jääpalamuotteihin. Ja sitten osaan mä tökkäsin vielä niin silleen semmoisen puukuitulusikan pystyyn, että se on niin kuin kaakao. Joo. En toki kaikkiin, koska silleen hastelpähkinät palaset kaakaossa vähän hassuja, mutta esimerkiksi sen vaahtokarkkiversioon niin, kyllä. Tökkäsin sitten niitä ja muistaakseni ehkä siihen turkinpippuriversioon, koska se on hyvä. Turkinpippurikaakao. Niin. Ja sitten tavallaan pistin ne sitten aina pieniin pusseihin, että on sitten niin kuin tavallaan joko suklaakonvehti tai sitten se niin kuin kaakaolusikka. Joo. Ja se on aina semmoinen kanssa hyvä. Ja sitten jos joku on silleen, en mä nyt mukana niitä kannella, mutta jos on silleen, että hei, hyvää joulua, tässä on sulle jotain. Haha, tässä on sulle suklaalusikka! Ota tästä. Niin, että sitten niitä on hyvä olla silleen niin kuin, ihan niin kuin silleen backuppina. Jos laukupohjalla aina silleen. Tadaa! Joo, niitä voidaan lykkiä sitä kaikille. Ota siitä. Kyllä. Joo, mutta siis syötävät lahjat on kyllä ihan parasta. On, ja varsinkin suklaa. Joo, ja sitten kun kun me tuossa keskusteltiin, niin se ikuinen murheenkryyni on yleensä niin kuin elämäni tärkeimmät miehet. Kyllä. Eli isät ja kumppanit. Kyllä. Olette rakkaita ja haluaisin antaa teille lahjoja, mutta mitä? Kertokaa! Mutta syötäviä lahjoja voi antaa myös heille
Ihan sama, mitä se on. Niin. Ja toisaalta, miksi ei jotain jalkakylpysuolaa? Miksi ei voi antaa? Niin, totta. Niin kuin silleen, että sit vaan nyt sitten laitat ne jalat sinne. Niin. Kun mä kerran antaa sulle sitä, niin nyt nautit siitä. Niin kyllä, mutta siis joo, että tavallaan kun se ei ole niin kuin silleen sidottu siihen, että se on vaan mun tyttökavereille niin kuin sopiva lahja. Ei kun se käy ihan kaikille. Niin. Ja sitten niinku... Ja joku suklaa. Varmasti tykkäisi. Niin, ihan kaikki tykkää suklaasta. Niin. Mutta sitten jos miettii, niinku, että jos lähdetään niinku neuleista liikkeelle, niin mitä olet tehnyt näille ihmisille lahjaksi? Aina näille vaikeille ihmisille. Sukkia. Kyllä mä teen sukkia. Kestosuosikki. Joo. Mutta että mä koen, että se on myös se, mitä he niinku pyytää ja tarvii. Toinen pyytää täysin mustia sukkia ja sitten toinen pyytää enemmän semmoisia niinku tavallaan tossuja. Niin, ei niinku tavallaan villasukkia, semmoisia pitkiä, vaan niinku... Sellaisia niinku sisätossuja tavallaan. Joo. Niin sitten tavallaan toiselle toisia ja sitten niinku, että en mä rupea keksiä tähän nyt mitään kommervenkkejä, tupsaleita ja tapsaleita, vaan niinku... Ne menee käyttöön ja ne on silloin parhaita, kun ne on simppeleitä ja hyviä. Niin. Ja jotenkin tavallaan se käytäntö ja käyttö edellä. Kyllä. Niissä erityisesti. Mutta meillä kans molemmat elämäni miehet käyttävät paljon sukkia, mutta mulla on vähän se ongelma, että meillä on myös suussa sitten mummoja, jotka myöskin tekee niitä sukkia. Kilpailuja. Niin, että sitten kun mä haluan antaa ne villasukat joululahjaksi, niin sieltä tulee 2 kappaleen ja sitten niitä on meilläkin ainakin semmoinen korillinen villasukkia kotona. Joo. Että mitä siihen niinku tilalle. Että, niinku... Niin mikä se on se vaihtoehto? Niin, että niinku, no meilläkin alkaa olla tosiaan niitä sukkia. Itselläkin on jo niinku saatuja villasukkia niin paljon, että on silleen, että mitä mä nyt teen sitten? Niin, totta. No siis yksi mitä, koska sitten myös perheeni miehillä siis on suhteellisen lähellä joulua, myös siis syntymäpäiviä, niin on joskus neulonut siis ihan pipon. Niin, totta. Koska siis se on myös semmoinen, että kun pipoi tulee ja pipoi menee, ja sitten kun ne on 1-2 talven jälkeen, ne saattaa olla jo semmoiset, sitten niistä tulee niitä ryönäpipoja. Niin jo. Että sitten ne rupeaa olemaan jo niin haisevia ja hikisiä, että tavallaan sitten niitä ei pistetä enää niin kuin silleen pyhäpäivänä päälle. Niin pihatöissä päällä. Ja. Niin, että se on silleen, niin kuin nimenomaan semmoisissa niin kuin hikihommissa päällä. Niin tavallaan se pipojakin toisaalta kuluu niin kuin silleen. Niin, nekin on semmoista kulutustavaraa. Niin, silleen eri tavalla. Mutta että hanskat on vähän hankalat näin niin kuin Suomen oloissa, koska ootko kuullut yhdestäkään miehestä, joka niin kuin siis esimerkiksi ei löysi kintuille, kun yrität pitää vaikka lapasia, kun ajat autoa. Mä oon saanut niin monet ryöpytykset elämässäni, että et sä voi millään lapasilla ajaa autoa. Mä sanon, että watch me. Sormet jäätyy muuten. Niin, mutta kun aina pitäisi olla siis nahkaiset ajohanskat. Kyllä, joo, on mulla nahkahanskatkin ja niin kuin, joo. Mutta tavallaan se, että... Lapaset on paljon kivemmat. Niin, ja nätimmät. Niin, ja kun ne on itse tehnyt. Joo. No joo, mutta siis tavallaan se, että tässä kontekstissa, niin tavallaan se, että käsin edenteko on ehkä vähän niin kuin, siihen en ehkä ainakaan ole oman lähipiirini kohdalla lähe. Joo, samaa vikaa on ollut. Niin, että se on työhanskat, tai sitten justiin joku niin kuin pyhänahkahanskat, mutta niin, että ei mitään semmoisia kivoja sieviä lapasia. Niin, tai sitten ei lapasia ollenkaan, tai mitään käsineitä. Sitten on silleen, minun on kylmää. Silleen, tässä on sulle nämä lapaset, mitkä on muun. Että oot pidä sä niitä. Aina sun juttu. Joo, just tää. Oi, että, no joo, mutta pipot on kyllä semmoinen, että niitä kansi olla myös niinku pakopina. Joo, on hyvä. Pidetään mielessä. Ja itse asiassa mä rupesin myös miettimään ihan nyt tänä syksynä. Osastoa, onko mulla aikaa tähän noihin todella, mutta mietinpä silti lämpimikseni, että ensi vuotta ajatellen. Kuuluisia ikuisia letkautuksia. Siis viltti. Niin. Siis joo. Vähänkö hyvä? Niin, siis tämä kuulostaa ihan typerältä, mutta me tiedetään molempiemme niin kuin perheenjäseniä, että tavallaan siis se, että et siis viltti. Niin. Tosi siis, hyvä. Niin, ja niin kuin mukava viltti. Ja okei, tämä nyt voi olla myös semmoinen, että mä haen sen ehkä kaupasta. Mutta tavallaan se, että viltille, ja kun tuntee sen ihmisen, että ei jostain mitään semmoista niin kuin rumaa vilttiä, tai tee rumaa vilttiä, niin siis kyllähän se on niin kuin, sille on myös aina paikkansa. On. Joo, se on ihana semmoinen lämmin viltti vetä sitä sohvalla päälle ja sitten nukahtaa siihen illalla. Ja sitten ei tee mieli mennä ollenkaan sänkyyn nukkumaan, kun siinä sohvalla on paljon kivempi aina. Just näin. Niin kyllä, sen sai myös tässä niinku tämmöisenä niinku, ideana, että...
Mutta se olisi, niin tuli tässä justiin tuosta viltistä mieleen, että mä tein korona-aikana kesällä, kun oli tylsä. Jämälankoa oli kertynyt niin paljon, niin tein sitten just semmoisen niin isoäidin neliöpeiton. Mä vaan niin aloin tekemään niistä jämälangoista. Pikkuhiljaa vaan otin sieltä kasasta aina uuden langaa ja yhtään niin hirveästi miettinyt, että miten mä näitä nyt yhdistelen. Tein vaan aina niitä neliöitä ja sitten kun tuli tarpeeksi, niin sitten mä yhdistelin ne. Niin tämähän voisi olla koko vuoden projekti. Niinpä, että semmoinen, että mä aloitan nyt tammikuussa ja teen sitä peittoa pikkuhiljaa ja sitten se on valmis silloin toivottavasti joulua. Ja sitten se voi antaa lahjaksi. Niin, toki siis pitää olla siis silleen tarkkana, että jos antaa mitään kodin sisustusasiaa, on se sitten itse tehtyä tai niin kuin kaupasta ostettu, niin siinä kyllä pitää tuntea se ihminen ja tuntea se koti. Nyt tunnustuksia, mutta mä todella toivon, että lahjanantaja ei kuuntele tätä meidän podcastia. Mutta siis se, että me ollaan saatu lahjaksi siis 2 sohvatyynyä ja ne on tuolla tällä hetkellä koskemattomina täkit kiinni edelleen menossa siis kirpparille, koska ihanaa! Kiitos, mutta nämä ei ole yhtään meidän tyyliset. Se on aika paha, koska niinku tavallaan ajatus on tosi kiva, mutta sitten on tämä ei oikein lähtenyt. Niin ja tavallaan sitten myös, no voidaan myös keskustella siitä, että saako sanoa, jos on pettynyt lahjaan, vai pitääkö aina olla silleen niin kuin kiittää siitä. Tästä oli joku tosi niin kuin spicy keskustelu, ainakin TikTokissa tyyliin viime toissa jouluna, että saako oikeasti olla silleen, että no ei tämä oikeastaan ollut yhtään niin kuin kivaa, ei yhtään mun tyylinen, että kiitos ajatuksesta, mutta en pitänyt tästä. Kiitti, mutta ei kiitti. Koska mulle on tosi vierasta, koska mä oon aina kiitollinen lahjasta. Joo. Että mä oon tosi kaksinaamainen kurja ämmä sen takia, mutta no ei nyt sen. Mutta tavallaan myöskin se, että okei, tästä sohvatyydy-episodista on nyt siis jo useampi vuosi, että ne on nyt ollut meillä kaapissa siis monta vuotta. Mä annoin niille periaatteessa mahdollisuus, että jos mun tekee mieli ottaa nämä täältä esiin. Niin, joo. Mutta nyt kun sitä tilannetta ei ole tullut, niin miksi mä pitäisin niitä kaapissa, kun mä voin ne viedä nyt sitten eteenpäin kirpputorille, ja sitten jollekin ne on ehkä just ne tyynyt, mitä se on etsinyt. Kyllä. Ja tavallaan mä en tee tästä numeroa nyt sille lahjan antajalle, että en nyt jotenkin hänen mieltään sitten halua pahoittaa niin tästä asiasta. Joo, toi on kyllä ehkä jopa oma keskustelunsa, että voiko niin kuin, että millä tavalla ja missä tilanteessa on sopivaa sanoa, että tämä lahja ei ollut mulle, tai että onko se ylipäätään ok sanoa. Niin, ja se on ehkä myös vähän kulttuurisidonnaista. Niin on, joo. Ja jopa niin kuin perheittäin ja suvuittain tavallaan, että, niin kuin, että minkälaisia ihmisiä siinä suvussa ja perheessä on. Jep, just tämä. Ja se riippuu, niin. Joo. Mutta että tavallaan ylipäätään pitäisi ehkä normalisoida enemmän toi, että lahjat voi myös antaa eteenpäin. Tai että jos sä saat vaikka just sen kynttiläpaketin ja sä vihaat kaikkea ylimääräistä tuoksua sun kotona, kun sä haluat, että se tuoksuu pelkästään Fresh Cottonilta, mikä on siis paskin tuoksu ikinä missään kynttilässä. siis ei sehän se pahalta, mutta siis se on niin tylsä. Että voisi olla kivempiäkin hajoja. Niin, miksi sä? No niin tavallaan, että jos sä saat sen tuoksusetin ja sä et tykkää sitä, niin anna se eteenpäin lahjaksi. Niin. Älä tee sit numeroa. Niin. Mutta anna eteenpäin. Niin. Tai vie kirpparille, tai mitä ikinä. Mutta tavallaan jotenkin se, että normalisoidaan se. Niin. Siinä on ehkä joku semmoinen, että no, nyt kun mä oon saanut tämän lahjaksi, niin mä en voi tehdä tälleen että tää on nyt mulla hautaan asti tämä asia. Joo, se on ehkä, että kyllä ainakin itselle on opetettu pienenä, että kyllä lahja pitää ottaa vastaan ja sitä ei voi antaa eteenpäin tai tälleen. Että se on opetettu ainakin jotenkin silleen, ei nyt ehkä suoraan, että sä nyt voit tolleen tehdä, mutta vähän silleen kautta rantain, että se ei ole ehkä niin sopivaa semmoinen. Joo. Ja ehkä tämä on just semmoista tavallaan suomalaista kulttuuria ja mun mielestä se on ihan hyvä, koska tavallaan se ihminen on sua ajatellut ja se on nähnyt sen eteen jotain vaivaa. Et vaikka se ei olisi edes itse tehty lahja, niin tavallaan, että kyllähän se on silti miettinyt, että mä haluan antaa tämän sille ihmiselle syystä X. Niin, kyllä. Niin tavallaan se, että se tietty kiitollisuus sit lahjasta, pitää vaikka olla. Sä heti tietäisit, että tämä menee mulla kirpparikasaan välittömästi, kun mä pääsen kotiin, niin ihan sama. Pistä se siihen kirpparikasaan, mutta älä tee sit Joo, ehkä se on niin, kyllä. Niin. Mutta ainakin itse miettii, jos mä antaisin lahjaksi vaikka ne villasukat jollekin, niin että jos ei siitä tykkää, niin ei mua haittaa, vaikka se tykkää, mutta antaa sitten just joillekin eteenpäin, joka sitä arvostaa ja joka sitä käyttää, koska sitten itse harmittaa sitten sen heittäisi, ne olisi kaapin pohjalla käyttämättönä tai niin ne menisi sitten jonnekin. Että tavallaan itselleen tärkeintä ja kivointa on se, että ne menee jollekin käyttöön ja on jollekin tärkeät ja tälleen. No tästä päästään sitten myös tämmöiseen toiseen mielenkiintoiseen aiheeseen. Sen lisäksi, että onko lahjasta oltava kiitollinen, niin sitten myös se, että jos se lahjan saaja ei tiedä, mitä se saa, niin. Tavallaan sen asian arvoa. Ja nyt ei edes siis puhuta tavallaan siitä, että mikä tämän käsityön arvo on. Ei, vaan siis siitä, että kun on olemassa ohjeita ja sitten on
ohjeita. Niin tavallaan se, että okei, me kaikki tunnistetaan niinku perussukka ja ymmärretään vaikka raidan päälle, mutta että ihminen, joka ei tee käsitöitä, niin simppeli pitsi ja tosi monimutkainen pitsi, että tavallaan erottaako ihminen sellaista? Mä en tiedä, mulla ei ole siis vastaus tähän, tämä on niinku täyttä pohdintaa ja niinku ajatuksen virtaa. Että tavallaan ihminen, joka ei välttämättä ymmärrä niin paljon käsitöistä, niin tavallaan se, että missä se menee niinku se vaivan näkemisen arvo, että tavallaan pikkusen kun velee vaan mun kumminkaimalle, annaksa sille sen tosi monimutkaisen ja kallis langasta tehdyn yksityiskohtaisen käsityön? Vai annaksa sille ihan pertsasukat? Niin. Että niinku itseä miettien, että kannattaako antaa semmoiselle ihmiselle, joka ei välttämättä tunne käsitöitä niin hyvin, kannattaako siihen panostaa niin paljon. Niin just tämä. Ja mua ainakin siis niinku stressaa paljon enemmän antaa mun käsitöitä tekeville ystäville vaikka sukat lahjaksi. Niin. Monimutkaisetkin sukat, koska mä oon ihan silleen, että ne varmaan nauraa ja ne näkee näistä pelkkiä virheitä. Ne on ihan hirveet, näin jo edes blokattu kunnolla. Vaikka mä tiedän silleen, että ne on luultavasti kiitollisia siitä, että mä tein tai niinku, mä annan lahjan. Mutta tavallaan se, että se on mielenkiintoista, että missä se menee se raja. Niin. Että tavallaan oman ajan ja tekemisen arvostaminen ja se, että ja varmasti sekin liittyy siihen läheisesti, että kuinka läheinen se ihminen on mulle. Että mitä läheisempää perhettä, mitä läheisempi ystävä, niin sitä enemmän mä näen vaivaa siihen. Kyllä. Niin kuin, mutta että, joo, jotenkin niin kuin ainakin itselle niin kuin se, että no nyt mä haluan tehdä jollekin läheiselle ihmiselle jonkun asian, neuloa vaikka jonkun paidan, niin jotenkin se, että mä upotan siihen niin kuin kaiken ja ostan sille, mietin sen langan tarkkaan, sen värin ja kaikkia, ja upotaan siihen niin koko elämäni, että nyt tästä tulee niin hieno, niin se tavallaan on jo itselle, niin kuin, että vitsi, tämä on niin iso lahja, että toivottavasti se nyt tykkää tästä. Että jotenkin se niin itse upottaa niin paljon sitä vaivaa ja ajatusta ja tekee kauan sitä ja sitten antaa lahjaksi, niin sit sitä niin kuin jännittää, että tykkääkö se edes yhtään siitä. Toivottavasti tykkää, jos arvostaa. Niin ja sen takia just ehkä myös se, että pienet käsityölahjat on jotenkin vähän vähemmän stressaavia just tämän takia, että entä jos tämä on ihan hirveä ja se vihaa tätä, ja mä oon käyttänyt tähän niin paljon aikaa, energiaa ja niinku kaikkea niinku turhaan tavallaan. Niin, ja sitten se on silleen, kiitos. Niin. Mikä siis, niin, just tämä, että onko sitten, voiko häntä syyttää sitä reaktiosta, jos tavallaan mä oon kehittänyt hänelle mielessäni, että tämä on varmaan hänelle hyvä lahja, ja sitten hän on silleen, että kiva, kiitti. Että tavallaan kumman vika se niinku ikään kuin on. Niin. Että tavallaan just sen takia, että no mä teen nyt vaikka sitten nämä harmaat sukat, niin ihan sama vaikka se vihaisi näitä, niin tämä ei ole niinku iso issu jo kummallekaan. Niin. Et se on ehkä myös niinku tavallaan just semmoisen niinku Pertsaa 7-sukan pointti, että mua ei harmita, jos sä vihaat tätä. Niin. Ja sitten ne kuitenkin perusharmaat sukat varmaan menee käyttöön. Niin, ihan kelle vaan. Tai sitten vierassukiksi tai joksikin pannuhuoneen ovena vaiksi. Niin ihan sama. Matalapuiksi. Niin. Ihan sama kuin on nyt käytössä on kuitenkin. Niin, mutta joo, toi on kyllä, että sitten ennemmin vaikka niin nostaa sen kissan pöydälle, että hei, mä haluaisin tehdä sulle jotain, niin voidaanko yhdessä katsoa semmoinen ohje, mistä me molemmat tykätään. Niin, totta. Ainakin itsellä on, toi olisi niin kuin tosi hyvä, että ottaa se niin puheeksi sen ihmisen kanssa, että hei, mä haluan tehdä sulle jotain nyt isoa ja niin kuin, että mä haluan nyt niin kuin osoittaa, miten tärkeä sä oot mulle. Niin, just se. Joo. Mutta että sitten on aina jotenkin, että se on niin kuin puoli ideaa siitä lahjan antamisesta, että se on vähän yllätys. Niin, ja sitten, että nyt se varmaan ilostuu ja niin kuin yllättyy ja kaikkea, ja sitten se on ihan illoissaan, ja sitten idea silleen, joo, niinpä. Niin, joo. Mutta pitäisi ottaa toi niin kuin just, että mistä tulikin mieleen, että hyvä niin kuin lahjaidea on ehkä semmoinen neule-lahjakortti. Joo, sä puhuitkin näistä aikaisemmin. Että jos ei mitään tule mieleen eikä kerkee, ja vähän silleen, että okei, no mulla on nyt tässä kaikkea muuta joulu alla, ja nyt ei vaan niinku, ei pysty. Niin. Voi säästää myös itseään silleen, että ei tarvitse tehdä kaikille koko suvulle niitä sukkia, niin vääntää puoli vuotta niitä. Että tekeekin neulolahjakortin, siihen nyt voi vaikka rajata itse, että on piposukat, lapaset tai tälleen joku pieni. Ja. Tai sitten just, että jos haluaa tehdä jotain isompaa, niin sitten voi laittaa siihen niin vaihtoehdot, mitä sä haluut ja mistä langaa, tai niin kuin silleen, että mikä materiaali kenties tai muita toiveita. Niinpä, sitten voi antaa se jollain lahjaksi ja sitten se mulla on niin koko vuosi aikaa tehdä, ei ole mitään niin deadlinea. Niin, kyllä, joo. Omalla aikataululla saatte. Niin, ei millään aikataululla. Se on sitten sen ajan mure. Kyllä ne joskus valmistuu. Niin, kyllä. Mikä on paras käsin tehty lahja ja semmoinen aika iso lahja, minkä sä oot antanut, mistä sä oot tullut innoissasi ja mistä se lahjan saaja myös piti? No just tässä keväällä. Sisko täytti pyöreitä. Noniin. Ja mä sitten kautta rantain lähdin selvittelemään jo niin kuin joskus tammi-helmikuussa, että siihen oli siis monta kuukautta sitten vielä niin kuin synttäreihin aikaa.
Sitten mä lähdin selvittämään, että mistähän se niinku tykkäsi, mikä olisi niinku tarpeellista. Tai aina vähän jossain keskustelussa sille upottaa jonkun kysymyksen, no mistä se tykkää, mitä se tarvitsee ja kaikkea sellaista. No sitten mä päädyin tekemään semmoisen pitkän neuletakin, tummavihreästä langasta. Ja mä olisin, että tästä hän tykkää. Ainakin tiedän, että väri on hyvä ja että tiesin, että hän ei varmastikaan niin kuin välttämättä niin kuin neule paitaa pidä, että voi tulla aika lämmin nopeasti, että on vähän semmoinen, niin kuin, että tulee lämmin nopeasti. Niin sitten mä ajattelin, että hei, neule takki, että hän tykkää semmosista, niin kuin, että saa heittää päälle, jos tulee vähän viileämpiä tälle. Niin lähdin tekemään ja olin niin innoissani, kun mä tein sitä, mä olin koko ajan että vitsi, tästä tulee hyvää, että on niin ihanaa, ja mäkin haluan itselleen tämmöisen, mä päädynkin tekemään sitä itsellenikin samanlaisen takia. Ja sitten mä olin ihan innoissani, kun mä annoin sitä lahjaa, hän oli tosi iloinen ja se oli niin ihanaa antaa se lahja. Joo. Se oli niin, jotenkin sitten tuli ihan hyvä mieli vieläkin, että se oli niin kivaa. Joo, no mulla on itse asiassa sama niin kuin villatakki. Joo. Niin viime jouluna löysin lankavarastosta semmoista ihanaa liilaa. Novitan ehkä, mikähän sen nimi on ollut? Joku siis semmoinen ihana paksu höttö, se sonkilanka. Ja mä oon itselleni tehnyt siitä joskus Back in the Day villatakin. Ja sit mä olin se, että mulla on vähän rajattu määrä tätä lankaa, mutta joku villatakki tästä kyllä niinku saadaan aikaiseksi. Ja mä tein, ja sit mä aloitin sen niinku omaan aikatauluni nähdä ihan hirvittävän myöhään, mutta mä sain sen ihan hyvissä valmiiksi. Joo. Ja annoin sen äidilleni, ja hän piti siitä, ja on siis todistettavasti monta kertaa pitänyt sitä päällä. Noniin. Ja muistaakseni myös pikkusisko on sen monta kertaa ominut harteilleen, mikä on aina hyvä merkki. Mutta siis siitä, se oli myös semmoinen niinku oikein iso projekti, minkä tein just viime jouluna, ja siitä on tyytyväinen, että selkeästi osui niin kuin, hyvään saumaan se. Mutta se on aina vähän pelottavaa tehdä tommosia isoja. Se on samaan aikaan tosi jännittävää ja sit pelottavaa ja innostavaa ja kaikkea. Niin siinä on tunteiden vuoristorata. Että on niinku kivaa tehdä ja sitten välillä tulee, miksi mä aloitin tekemään näin isoa. Ja tästä tulee niin hyvää ja kaikkea. Joo. No, me ollaan ehkä niinku sille off-camera puhuttu siis aiheesta, että kun toiselle tehtävää ei tee mieli neuloa. Jep. Mä muistan, oliko se, siis laitoiko mulle jonkun snapin tai jotain, missä sä olit silleen, että kun ei yhtään motivoi tehdä tätä, niin se, vai mikä siinä on, kun ei aina ikinä niin motivoi tehdä toiselle ihmiselle jotain. Niin miksi se ei päde joululahjoihin? Niin se on kyllä ihan totta, että niinku, mikä ero on siinä niinku tilaustyön ja joululahjan tai ylipäätään lahjaksi antamisen niinku innostuksen ero? Onko se, että sä saat itse sen idean ja se lähtee susta itsestä se tavallaan halu tehdä sitä? Niin ehkä se on, joo että se on jollain tasolla niinku mun itsensä, niinku itseni päättämään. Että sitten kun joku muu sanoo, että teepä mulle tuommoista, että voisitko kuitenkin, niin, tekisitkö ja niin kuin, että suostut tekemään näin, niin sitten on en mä jaksa tehdä tätä. Niin, miksi se on? Vaikka sit olisi kiva tehdä ja olisi kiva ohjaa ja lankaa ja kaikkea, niin silti on silleen, rupeaa miettimään, että mulla on tuolla toi paita, mä tykkään tehdä sitä, kyllä mä haluan sen valmiiksi. Mä teet tässä välissä tällaisen pienen. Ja sitten tekee 3 paitaa siinä välissä. Just tämä. Ja siis, no, mulla oli kyllä yksi aika paha tommonen niin kuin tilaustyö. Sormikkaat, siis kirjoneulus-sormikkaat. Oho. Mikä siis, kyllä se kuulostaa aika hurjalta. Ja siis se oli myös silleen tosi hurja, että se mallisormikas, minkä mä sain, oli siis perintösormikas. Että nyt niin kuin nykyajan langoista tämä sama sormikas. Ja se on siis joku itse tehnyt sen edellisenkin. Joo. Ja se oli niin pientä ja tiivistä, että mä en jostain ikinä nähnyt mitään sellaista. Sellaista leisvahvuisesta langasta. Joo, ja siis niinku, mä neuloin siis 2 puikoilla venlaa, ja se oli silti iso. Ei saakeli. Niin mä en tiedä siis, että mistä, siinä oli niin kirkkaat värit, niin kyllä se on varmaan ollut siis jotain niin kuin, ehkä kaupalankaa, mutta en tiedä mistä langasta, en tiedä millä puikoilla, mutta mä laskin niitä silmukoita paljon, siinä on aina niin kuin ollut. Niin, vähän tiheyttä. Että mikä se on niin kuin ollut, ihan siis jotenkin niin kuin miljoona silmukkaa per niin kuin sentti. Ja sitten se, että mä en tosiaan niin kuin tämmöisessä niin kuin markettilanga-vahvuudessa ja 2 puikoilla niin kuin en saanut vastaavuutta. Ja sitten mä niin kuin sillä niin kuin tilaajalla se oli silleen, että mulla on pakko vähän soveltaa, mä oon tosi pahoilla, niin näistä tulee vähän isommat kuin noista alkuperäisistä, mutta nyt mennään tällä. Ja sitten tosiaan se, että se ei ollut se ohje, tai kun siis mulla oli ainut mallina se valmis sormikas. Että kiitti tästä. Niin piti ottaa se, siis se ohjekin talteen siitä. Siis tavallaan, että miten se mallineule menee. Niin. Ai ristus, mikä tuo. Aika iso homma. Oli, joo, mutta ne oli mulla siis varmaan 2 vuotta ne sormikkaat, kun mä tein. Että sä otit niinku ihan kunnolla aikaa niiden tekemiseen. Ja, mutta mä sain samalta ihmiseltä siis samaan aikaan siis 2 hansikkaat, nämä oli niistä toiset. Ja ne ekat mä tein siis varmaan niinku 2 kuukaudessa, siis niinku, että silleen
samana talvena tyyppisesti. Aivan. Mutta näissä sormikkaissa näissäkin. Mutta siis mulla oli monta väliprojektia välissä. Joo. Sellaista niin kuin välihommaa, että saa ajatuksia välillä pois siitä. Ja joo, ei tää ollut mulla välillä aktiivisessa ajattelussa ollenkaan. Sitten mä haluan unohtaa tämän hetkeksi aikaa. Joo, mutta ei siis mitään. Se oli hirveän kiva projekti loppupeleissä ja se ikään kuin se valmis ohje jäi niin kuin mulle ja me puhuttiin vähän siitä, että kun tää ei tavallaan löytynyt tää kuvio mistään, että tavallaan voisiko tämän niin kuin ikään kuin julkaista, että kun tää ei niin kuin, meillä ei tavallaan ole sitä niin kuin, edes se alkuperäinen hanskan neuloja ei ole siis hengissä, että, että olisiko se niinku tavallaan, tietääkö hän mistä se alun perin on vai onko se hänen omasta päästä. Enemmän ihmiset vaan taiteili tommosia omasta päästä. Meidän mumma on ihan samanlainen. Niin, että mistä? Mä vaan keksin tollaisen kuvion tuomasta. Mitä? Ja sitten siinä niinku tehdessä, että se ei ole niinku suunnitellut mihinkään paperissa. Mä tästä keksin vaan. Mä tein sen tuosta. Voi terve. Kiitti. Ilman Exceliä ei syntyisi yhtään mitään. Jep. No joo, mutta se on jännä. Tilaustöissä ja joululahjoissa on joku eri. Siinä on joku eri. Mutta kyllä musta tuntuu, että vähän joululahjakin on vähän semmoinen, että se on niinku joka vuosi aina. Ja sitten se on vähän semmoinen, niinku, se vähän liippaa sen niinku tilaustyön niinku kiinnostavuuden. Ja se liittyy ehkä nimenomaan siihen, että vaan jos ne aloittaa myöhään. Niin sit siinä jossain kohtaa iskee se epätoivoisuus, no en mä näitä kumminkaan saa valmiiksi. Jep. Siis viime joululla mulla oli niinku jouluaaton aamuna paketoin viimeisen lahjan. Ne oli sukat. Ne meni vähän tiukille ja ne oli siis silleen just, että lahjan saaja kyllä näki ne koko ajan. Mulla oli että täytyy saada valmiiksi. Että varmaan arvas väristäkin, että kenelle ne on tulossa ja näin. Mutta mulla oli vähän liian mahtipontiset suunnitelmat. Tai aliarvioin itseni. Ei kun siis yliarvioin ajan ja sen, että miten nopeasti mä niinku pystyn. Ihan sama kuitenkin. Väärin arvioin. Yksi, mihinkä mä kompastun kanssa usein, on sitten kummitytöt. Mulla on 3,5-vuotiaat. Joo. Kummitytöt nyt tänä jouluna. Ja mä en muista, onko mä siis lopulta valmiina antanut siis paljon sukkia kummempaa, mutta mulla on aina siis kanssa semmoista, mä virkkaan heille kunnollisen tämmöiset leluhedelmät. Joo. Molemmille Joo, samanlaista molemmille. Siis he eivät siis tunne toisiaan niinku ihan, ja on täysin sattumaa, siis samanikäisiä. Niin, joo. Mutta että on tavallaan tosi kiva, että sit mulla on niinku samanikäisiä kummityttöjä niinku 2. Niin, kyllä. Mutta että se, että mulla on aina hirveän mahtipontoista, kun ne on niin pieniä, ne on vasta lapsia. Mä ehdin tehdä tämmöisiä pieniä vai kuinka paljon, mitä tahansa. Ja sit mä oon silleen, no, jos mä yön valvon, niin mulla on sukat valmiina. Niin. Ehtii ne vielä aamulla laittaa pakettiin. Niin just tää. Ja onneksi mä siis usein näen herät vasta myös joulun jälkeen. Että sit tavallaan voi joulun käyttää siihen, että tuskas neuloo niitä. Jep. Mutta joo, mä oon siis, ja mulla ehkä löytyykin siis, että mä oon tehnyt jopa melkein valmiiksi siis jotain mekkoja. Ja sit todennut, että tää on ihan hirveä, enkä mä oon ikinä antanut sitä. Että terveisiä vaan. Ei. En usko, että on ollut hirveitä. Niin, no joo, mutta sit tavallaan iskee joku semmoinen niinku epäusko myös siinä, että voiko tää mahtua? Ei tää voi mahtua sen päälle. Totta. Ja katsoo sitä silleen, että ei tää ole mahdollista. Niin, ja sitten kun tavallaan ikinä ei ole itse synnyttänyt, ja niin kuin, no joo, kyllä pientä lasta on sylissä pitänyt, mutta että se oikeasti se realiteetti, että voiko tää mahtua sen lapsen päälle, että ei se voi olla tämän kokoinen, että Herran Jumala, että tämähän on niinku, siis tämä menee mun pikkusormen ympärille tämä mekko. Johonkin pikkunukelle menee vaan. Se ei mitään vaihtoehtoa. Niinku. Mutta joo, että sen takiakin, no sama epätoivo iskee myös siis pienissä lasten sukissa, just niissä niinku. Joo, joku junasukat, sille voiko nämä mennä jollekin ihmiselle? Niin, silleen, että ei, mä jatkan tätä vielä lisää ja sitten huomaakin yhtäkkiä, että tämä menee mun omaan jalkaan. Mutta siis, joo, lasten vaatteiden kanssa iskee aina ensin semmoinen mahtipontisuus, suurpiirteisyys ja sitten siis aivan hirvittävä epätoivo, kun on se, että ei tämä voi mahtua. Niin. Pitäisi vaan siis uskoa sitä ohjetta yleensä, että tee sen ohjeen mukaan. Niin. Joo, ehkä joululahjoissa kannattaakin niinku luottaa just semmoisen, niinku, että mä teen tämän ohjeen mukaan ja sitten en lähde soveltamaan, en keksi omasta päästä. Väärä hetki soveltaa. Niin. Tai lähteä tekemään ihan omasta päästä. Mä teen tästä oman ohjeen ja niin, kyllä. No, sä oot nyt tommonen käsityöihminen ja jouluihminen. Henkeen ja vereen. Henkeen ja vereen. Niin onko sulla ollut koskaan mitään lankajoulukalenteria? Ei ole ollut. Ja siis täytyy puhtaasti sanoa siitä syystä, että menee tikkukyynällä niiden hintojen kanssa. Ne on kyllä. Koska kun käyttää markettilankaa, novitaa, niin semmoiset hinnat niin kuin muutamasta vyyhdistä niin. Ja niin kuin keskenään erivärisistä vyyhdistä, niin täytyy sanoa, että siis ne ei motivoi. Joo. Niin. et joo, mä siis niin kuin, kivoja ideoita ja mä arvostan sitä ja niin kuin arvostan
värjärien tekemää työtä, mutta tavallaan mä tunnistan sen, että tämä ei ole niin kuin mun juttu. Joo. Et niin kuin, en hommaa sitä vain sen takia, että pettyisin. Joo. Mutta että siis usein ne on loppuun myytyjä, että mä oon tosi iloinen, että niille on niin kuin kysyntää. Niin, yleisönsä. Mutta että kiinnostaisi kyllä joku semmoinen niin kuin vaikka tarvikejoulukalenteri. Oi, se olisi kyllä kiva. Joo. Onko sulla ikinä ollut? Siis mulla ei ollut lankajoulukalenteri joka vuosi, ja niin kuin tähän aikaan niitä aletaan niin kuin tilaamaan ja tekemään. Joo. Niin on miettinyt, että vitsi olisi niin kuin kiva. Mutta mulla on myös vähän se, että kun mä tykkään niistä solideista väreistä, ja mä tykkään siis nimenomaan käsivärjätystä solideista väreistä. Joo. Ja monesti näissä niin kuin joulukalenterissa on sitten aika värikkäitä ne. Ja itsellä ei sitten, niin kuin, että on joskus ostanut niitä, ja sitten ne on ollut todennut, että ne on vaan semmoisia lankoja, joita on kiva katsoa vyhdillä, mutta mä en sitten piittaa siitä niin kuin nelotusta pinnasta, että se tulee niin kuin sen verran sekavaa, että niin, se ei niin kuin itselle iske. Joo. Niin, mutta mä en nyt muista, kenellä tänä vuonna oli siis, kukahan värjäri sen, olisiko ollut, no pitää tarkistaa, mutta hänellä oli siis vaihtoehto, että sä voit valita, että onko siellä niin kuin kirjavaa lankaa, solidea värejä, vai mitä. Niin mä oon silleen, että voisiko mulla olla budjettia sen verran, että voisin tilata tämmöisen lankajoulukalenterin. Että ihan siis tosi kiva, jos on niin kuin, että olisi mahis siihen, että saa tilata sen, niin kuin, että vähän niin kuin saa itse vaikuttaa siihen, että mitä lankaa sieltä tulee. Niin tulisi niin kuin käyttää justiin. Olisi niin ihanaa semmoinen lankajoulukalenteri. Kyllä mä sitten niin kuin joka vuosi olen silleen, että vitsi, olisi niin ihanaa, että voisi aina niin kuin, mä en nyt muista, onko ne niin kuin adventtityylisiä vai että joka päivä tulee. Niitä on vähän sekä, että et jos se on adventti, niin se on usein niin kuin olisiko siellä 50 tai jopa 100 gramman keriä. Ja sitten mun mielestä, jos se on joulukalenteri, niin sitten siinä on niinku usein niin sit 25. Niin, 25 tai 20. Niin, jopikumpi, joo. Kyllä. Mutta olisi ihana, saisi aina avata sitten, että oi, täällä on tämmöistä lankaa, ja sitten saisi hypistellä ja miettiä, että tekisikö tästä jotain itselleen tai tällaista. Niin. Vielä joululahjaksi. Olisiko muuten hyvä? Mutta siis joulukalentereita, mihinkä olen osallistunut, niin siis periaatteessa niin kuin knit along. Joo. Eka knit along on siis ollut Novitan joulukalenteri. Joo. Vuosi on ollut ehkä 2017. Niillä oli joulukalenterisukka. Joo. Semmoiset polvimittaiset pitsiset. Mä muistan kanssa, että mä oon ehkä aloittanut, mutta sitten mä toisin, että ei lähde. Joo, ja siis niinku, se oli kyllä myös semmoinen niinku loppuvastussukka, että siis niinku, oli tosi paljon semmoista, mitä mä en ollut ikinä tehnyt. Joo, mä katsoin kanssa niitä. Että, Joo, siinä tehtiin nyppyjä ja kaikki, niinku, siis tosi kaikki hienoja yksityiskohtia. Niinku, johonkin kohtaan tuli siis patenttineuletta. Joo. Ja se oli semmoinen kohta, että kaikilla kyykkästyyliin. Siis mä opiskelin silloin ja yksi toinenkin luokkakaveri teki niitä samoja sukkia. Ja sitten me oltiin semmoinen, että mä oon ihan erinäköiset nää. Miten sulla voi olla ton näköinen, mulla on tämän näköinen? Kaikki tää vaikea pitsi ja palmikko ja pinta on täällä niinku silleen blablabla. Nyt sit tää patenttineule. Miten tää voi olla niin? Mut joo, siis se oli eka kerta, kun mä tein patenttiin, mutta ei se kyllä patentti ollut nyt niinku tällä tiedolla. Mutta siis semmoinen sitten tuli. Sinne päin. Niin joo, mutta se on ollut eka niinku tavallaan yhteisneulonta. Joo. Ja eka niinku tämmönen joulukalenterineulonta, minkä olen ikinä tehnyt. Mä oon kattonut Novita-juttuja niinku myöhemminkin, mutta en ole sit lähtenyt mukaan, koska mä totesin myös sen myötä, että mulla on nyt yhdet pitkät polvimittaiset sukat, niin tämä riittää. Joo. Pitkät sukat ei ole niinku myöskään ihan niinku mun juttu. Mutta että... Joo. Mulla on siis sama. Mä oon tehnyt silloin vielä kun olin Facebookissa, niin Niina Laitisella tai mikä sen... Taimitarha, joo. Niin siinä on ollut muutamanakin vuotena mukana siinä joulukalenterissa tai just tässä niin kuin yhteisneulonnassa. Ne on myös tosi kivoja, mutta ne oli just niitä niin kuin pitkävartisia. Mä tein itselleni yhdet ja ne on vieläkin käytössä. Ne on toki vähän sille mulle semmoista niin kuin, tuolta niin kuin jalkaterästä naptit, mutta ei niin kuin vetäisi tänne jalkaan. Raivalla. Ja sitten pidetään loppupäivä alas. Mutta sitten mä oon tehnyt niitä silleen, että mä oon antanut niin kuin jonkun lahjasaami mielessä. Että niin, just, että jos tietää, että viettää joulua jonkun kanssa, niin sille, että hei, mä voin antaa ne sitten valmistunut, mä voin antaa ne niinku, lahjaksi suoraan siitä, että tästä nämä nyt on, ole hyvä. Ne on ollut tosi kivoja kyllä. Joo, ja Niina Laitisella on monet niistä sen yhteisneulontasukista, varsinkin pitsisistä, niin on niinku se aloituspäivämäärä niille pitkille sukille ja sitten lyhkäisille. Että sitten niistä tulee semmoista niinku tavallaan perussukkamiittaiset. Kyllä. Mä oon yleensä tykännyt myös niinku sit hypätä siitä mukaan. Joo. Että teinkö nyt... äitienpäiväsukat taisin tehdä viimeksi äidilleni. Joo. Niin. Just ne nilkkamittaiset, että on sitten myös sellaiset. Kyllä. Se on hyvä. Ne on kivoja. Mutta mä ylipäätään tykkään siis tosi paljon joulukalentereista. Mulla on ystävän kanssa nyt 3. vuotta. Tehdään siis toisillemme joulukalenterit. Ja tämä kaikki ajatus, ja siis tämä on edelleen itsepintaisesti nimetään siis T-joulukalenteri. Ja T on mukamassa pointti.
Joo. Mutta me ollaan siinä pisteessä, että meillä on budjetti. Se on hyvä. Niin? Joo, ja siis ylipäätään, jos ikinä lähdette tekemään niin kuin mitään niin kuin vaihtaria tietoisesti jonkun ihmisen kanssa, niin sopikaa nyt herranjumala budjetti. Koska itse on ainakin semmoinen, että sit mä lähden niin kuin ihan lentoja niin lapasesta lähteä sitten touhu. Niin että suitsi itseäsi ja aseta itsellesi budjetti. Mutta joo, siis 3 vuotta tehdään toisillemme joulukalentereita, mutta siellä on siis myös kaikkea kivaa. Ja mä oon vähän miettinyt, että pitäisiköhän siellä olla jotakin neuleaiheesta tänä vuonna, mutta en ole vielä keksinyt mitään semmoista. Joo, siis mulla on ollut mielessä just, että olisi kiva tehdä joku jämälanka-joulukalenteri. Joo. Ja se olisi niinku, että niinku jollekin, tai vaihtareina, tai silleen, niinku, että saisi vähän niinku heitellä sinne, että joko silleen, että sitten tulisi nyt vaikka sitten sukat, tai sitten niinku, että siellä olisi vaan niinku, vaikka adventtina olisi aina joku vähän isompi jämälanka. Just se, että mikä on jämälanka-käsite ylipäätään, voidaan lähteä tässä miettimään, että onko se yksi kerä, niin, joo. täyskerä, vai onko se semmoinen nöttönen, semmoinen 10 gramman nöttönen. Niin, joo. Että missä on, niinku, että niinku mun mielestä jämälanka on just jopa jo yksi kerä. Että jos se on sulta jostain projektista jäänyt, niin silloin se on niinku sun jämälanka. Mutta tämän tyylisesti, että vähän niinku sopia, että mistä kumpikin tykkää ja että niinku mistä langasta tykkää ja minkä värisestä, että jos itseltä löytyy ja tällaista, niin se olisi tosi kiva, koska niinku mulla ainakin ne jämälangat on aika kauan siellä varastossa, että olisi kiva välillä päästä eroon niistä. Niin joo, ja sitten myös tavallaan se, että se viehätys siinä, että sen saa joltain toiselta. Niin. Ja se on jotain muuta kuin mitä mulla on. Ja mä en tiedä, mitä sitä alkuperäisestä on tehty, kun mulla on nyt vaan tämä tässä. Ja mitäs mä voisin tästä saada aikaan. Niin kuin. Joo, se ei välttämättä tunnu semmoista jämälangalta. Että se on niin kuin enemmän että mulle lankaa kivaa. Niin, totta. Mutta että siinä on kyllä oleellista varmaan sit toi, että on sitten niinku joku vaikka sukkaohje, mitä sit siitä tekee. Tai niinku, mitä nyt ikinä tekeekään. Mutta että kyllä. Tulee vaikka joku semmoinen, niinku, että voit tehdä tästä vaikka tämän kyllä. tässä ohjeen. Kyllä. Siis meillä on ollut yhden sukulaisen kanssa vaihtarit. Joo. Silleen just, että mietittiin, että hei, tehdään toisillemme joulukalenterit. Sitten mä sanoin, joo, tehdään. Ja sitten mä sanoin, että mitä mä nyt teen. Ja sitten mä päätin, että mä teen niin kuin silleen, että ihan perussukka, mutta se idea on se, että sieltä tulee jämälankoja ja ne on ihan niin kuin silleen, että se vähän räsämotto tyylisesti, että ne on niin kuin ihan värikkäät ne sukat. Ja sitten mä olin silleen, että no miten mä nyt tämän niin kuin ratkaisen tämän idean, että joka päivä sieltä pitäisi tulla sieltä pussista sitten se yksi nöttönen. Ja että se on niin kuin tietyn mittainen. Sitten mä sanoin, no mä nyt vaan teen tämmöisen vaikka 5 kerrosta 2 oikein 2 nurin joustinta ja katson, että kuinka pitkä se pätkä on. Ja sitten mä vaan mittaan jokaista eri värisestä langasta. Niin mä tein. Sitten mä aina kerin sinne semmoisen nöttösen ja yritin miettiä, että miten minun niin värit sopisi kivasti sille, että se on semmoinen liian semmoinen sekava ja näin. Joo. Se oli kiva. Ja mä sain sitten semmoisen, että silloin kanssa jämälankoja oli niin kuin jokaisena päivänä, mutta siitä tuli semmoinen, niin kuin, ei nyt tuupihuivi, mutta semmoinen vähän pitempi niin kuin tuupihuivin tyylinen. Että oli niin kuin ihan ohje mukana. Ja aivan. Ja sitten oli aina teetä ja sitten jotain suklaata ja jotain kivoja juttuja siellä, niin se oli kyllä tosi ihanaa. Joo, ja siis oikeasti, koska adventtikalenteri ja niin kuin joulukalenteri on kuitenkin vähän niin kuin pieni lahja joka päivä. Niin on. Niin ihmiset tehkää toisilleen enemmän kalentereita. Niin, joo. Ja miksi ei voi olla monta eri joulukalenteria? Sille suklaajoulukalenteri, teejoulukalenteri, kahvijoulukalenteri, lankajoulukalenteri. Pitäisi nyt olla elämässä iloa yhden joulukuun aikana. Tein viime jouluna siis TikTokin, missä on se pätkä Harry Potterista, että how many are there? 36, counted them myself. 36! Ja viittasin siinä siis siihen, että mulla on niin monta joulukalenteri, koska kyllä siis jouluihmisillä, mulla oli ainakin siis suklaakalenteri, ja sitten meillä oli kumppanin kanssa, meillä oli niinku yhteinen, tai semmoinen 12 molemmille. Joo. Seinä niinku joulukalenteri, semmoinen pikku niinku tasku, mihinkä menee konvehti. Joo. Sitten mä otan ystävän kanssa, sitten mulla oli toinenkin lahjaksi saatu joulukalenteri, ja sitten mulla oli sanoinko mä partiolaiset, ja sitten mä oon saanut seurakunnan joulukalenteri. Niitä se oli ihan niin kuin näin paljon. Niitä oli ihan sikapata, mutta joo, siis joulukalenterit on ihania, ihan parasta. Mikä on paras joulukalenteri, mikä sulla on ikinä ollut? Mikä mulla on ollut? Siis viime vuonna Foodinin suklaajoulukalenteri. Niitä niin kuin eri, siis siellä oli silleen, että sieltä tuli niitä, kun ne on ne niin kuin pikkusuklaalevyt. Ne on vähän niin kuin suklaapatukka, niin sieltä tuli aika usein semmoinen. Ja sitten tuli vähän pienempiä ja niin sitten oli semmoisia pussukoita, missä oli kaikkia kivoja niin kuin suklaapäällysteisiä, jotain pähkinöitä tai tämmöisiä. Aivan. Siis se oli ihan sikahyvää ja mä niin kuin ootan tätä joulua, että mä saan ostaa semmoisen uudestaan, koska sitten mä ostelin niitä suklaita muutenkin kaupasta niin kuin se joulukalenteri ja joulun jälkeen. Niin tietää, mikä on hyviä makuja. Niin, ihan sikahyvä. Se oli kyllä tosi hyvä. Niin kuin tietysti tämän niin kuin neule-joulukalenterin jälkeen. Joo, siis mun täytyy myös sanoa, että kyllä ne tavallaan lahjaksi saadut niin kuin jonkun ihmisen mulle tekemät on kyllä niin kuin, niissä on niin kuin oma fiiliksensä. Mutta mulla oli viime jouluna jäätelöjoulukalenteri. Se oli ihan paras. Tykkäsin kyllä siitä
Toki mä en joka päivä syönyt sitä, että sit mä ennemmin niin kuin panttasin niitä vähän aina useamman päivän, koska mitä tahansa musta voi kyllä syyttää julkisesti, mutta minä en avaa joulukalenterin lukkuja. Niin sit mä panttasin niitä. Niin, että sä olisit kerralla avata enemmän. Sitten oli useampi jäätelö, niin sit aina, niin että sit voi vähän vertailla, että sit voi ottaa kermajäätelö ja sorbetin niin kuin, aina vähän niin kuin, sitten, vuorotellen sieltä, niin se oli, niin kuin, se oli kyllä hyvä kalenteri. Joo. On se ollut kyllä yksi parhaista. Joo. Mä haluaisin tänä vuonna siis kahvijoulukalenterin. Mä en tiedä, siis tää nyt tuli vaan mieleen. Mä haluan sellaisen, mä en tiedä, mistä niitä voi ostaa. Tekeekö kukaan sellaisia? Mä oon vähän voiko joku tehdä mulle tehnyt researchia. Ja tää on nyt siis kaikille ihmisille, joilla elämässään on joku ihminen, joka kanssa viettää isänpäivää. Koska itse keksin tämän viime vuonna. Annoin omalle isälleni isänpäivänä joulukalenterin. Ai että, vähän hyvä idea. Joo, tämähän on siis ihan törkeä sesonkin, että on niinku isänpäivä ja joulu näin lähellä toisiansa. Ja sitten jos siihen sattuu vielä jollakulla niinku isän syntymäpäivät, niin good fucking luck. Mutta anna isänpäivänä lahjaksi joulukalenteri. Itse annoin siis sen puurokalenterin, koska isäni on puuronsyöjä. Mutta kahvijoulukalenterit on erittäin hyvä. Mä voisin kyllä myös tehdä samanlaista researchia. Niin tsekkaillaan tässä vielä jakson jälkeen, että mistä löytyy. Onko ne jo myynnissä? Niin, joku saa tilata. Joo, kyllä. Paljonko maksaa? Ja mä haluan nimenomaan erikoiskahveja. Joo, ei mitään mohlajukkaa sieltä vaan niinku. Eikö sä kuulla? Tää tuli ihan puskista. Siis juhlamokka. No niin, joo. Otetaan vielä muutamat konkreettiset lahjaideat. Kyllä. Mä voin heti tästä pistää tulille. No nyt puhuttu sukat ja pipot ja lapaset ja kaikki tämmöiset. Mutta tekemispaketti niin kuin joulukalenterin ohella. Tavallaan niin kuin eri paketti. Nythän on niin kuin messuilla hirveästi niitä tekemispaketteja. Että osta niin kuin valmiiksi, käyt jossain vaikka niin kuin keväällä. Hei, tuossa on tuommoinen pipon tekemispaketti. Tadaa, joululahja. Niinpä, joo. Siis nimenomaan neulovalle kaverille. Joo. Eikä se tarvitse välttämättä olla niin kuin neulepaketti. Että sehän voi olla vaikka siis teettästä mehiläisvahakynttilät. Niin, jep. Tai niin kuin vaikka sitten omenahillon tekemispaketti. Niin, just niin mitä tahansa. Ja niin, kyllä. Netti on täynnä tommosia, ja sit mun mielestä samaan kategoriaan menee noi tommoset niinku puolivalmiit reseptit. Jep, kyllä. Et tästä purkillisesta jauhoja tulee sulle mokkapaloja. Jep. Tai siemennäkkäriä. Tai vaikka mitä ikinä. Mitä ikinä nyt vaan. Niin. Jep. Mutta semmoinen puolivalmis, että se ihmisen ei tarvi itse tavallaan niinku lähteä kokoamaan niitä kaikkia aineksia ja kaikkea tämmöistä. Niin. Ja sit taas se, että sit se niinku saa sen syödä ja siitä ei jää mitään nurkkiin ja sit se on kiva. Ja siitä on hyvä mieli. Niin. Kyllä. Sitten toinen idea, niin neulovalle kaverille ihan vaan neuletarvikkeita. Noniin, joku vaikka neulekaapelit tai nämä silmukkakaapelit tai silmukkamerkkisetti tai joku vähän paremmat puikot. Jos tietää, että se on nyt kaipailua ja haluaisi ostaa joku puikot testiin tai sitten just jotain. Mä näen just semmoset niinku 3 puikon sukat. What? Siis 3 puikon sukkapuikot. Jollakin oli messutarjous niistä. Siis onko knitsfi? Taisi olla, joo. Siis semmoinen niinku tavallaan 2-osainen, että siinä on semmoinen pieni lenkki siinä välissä. Onko se semmoinen? Mä ymmärsin, että se on siis 3 irrallista, mutta mä voin olla myös väärässä. Ja mä oon nähnyt myös semmoisia siis puikkoja, jotka on niinku silleen, että ne on vähän kaarevia. Niin, ne oli vähän semmoisia. Oliko ne just semmoista? Joo. Mä näin sen IG-postauksen, mä sanoin, onpa hauskat, ja sit pistin sen pois. Mutta just joku tämmönen niin tavallaan erikoinen puikkokokeilu. Niin, kyllä. Olisi tosi kiva. No, neulolahjakortti on mainittu jo aikaisemmin, mutta tosi hyvä just, että jos aika loppuu kesken ja haluaa säästää itseään ja on joulun alla kaikkia projekteja. Mutta sitten olen saanut käsinvärjättyä lankaa lahjaksi, mutta olen myös antanut. Ja nytkin mulla on, kun mä tykkään siis kasviväreillä värjätä paljon, ja sitten kun on silleen, no ei välttämättä ole mitään niin kuin ajatusta, että mitä niistä tulee, ja sitten se on aina kiva semmoinen kokemus, että tästä tuli tämän väristä, niin mä oon tykännyt antaa lahjaksi niitä. Jep. Ja kun oltiin siellä 1700-luvun markkinoilla, niin siellä myytiin niitä lankavärjäyspaketteja, niin mä mietin niiden kohdalla, että tää on ihan loistava joululahja ihmiselle, joka neuloo, ja se voisi kokeilla sitä värjäystä itse kotona. Niin myös tavallaan joku semmoinen testaa tästä langanvärjäystä, että tuossa on tommoinen värjäystä varten vyyhti. Ja eipä nyt tullut, siis nyt mua harmittaa, ei tullut siinä kohtaa, millä mä ostin itselleni sen paketin sillä ajatuksella, että mun mielestä siinä oli reaktiivivärejä käytetty, että mä haluan niinku testata niitä. Mutta en mä nyt toki ole vielä aukassutkaan sitä, että niinku. Niin, jos sen takia vielä lahjaksi sitten. Niin. Joo.
kun tätä jaksoa valmisteltiin, niin mun tämän vuoden joululahjat luultavasti pitää sisällään korvakoruja. Ahaa. Kävin Taito EP Fimo-korukurssilla. Siellä tehtiin myös hartsikoruja, mutta mä en jotenkin ehkä nyt ollut valmistautunut niihin, niin en sitten käyttänyt, mutta siis mulla on nyt tulossa postissa muutamia Fimo-muotteja. Ja löysin myös lähi-Marketista Fimo-massaa. Siis Fimo-massaa löytyy? Ässästä, kyllä. Oi. Toki siis mustaa ja valkoista, mutta löytyi. Ja sitten kävin Made in Upasta hakemassa myös muutaman spesifin värin, niin niitä luultavasti teen. Ja Fimo-massa on myös hyvä, jos haluaa tehdä niitä silmukkamerkkejä lahjaksi kaverille. Mä oon jo tehnyt, siis olen testaillut, että miten mä nyt näistä saan sellaisia, että pitää vaan koota ne vielä. Joo. Mä itse asiassa viime jouluna tein kanssa parille kaverille. Mä en muista lopulta, että annoinko mä niitä lahjaksi, kun oliko mä niihin sitten jotenkin niin ruoskin itseäni, että mä olin pettynyt niihin. Mutta siis kans askartelin viime jouluna, että tänä jouluna varmaan vielä lisää. Joo. Mutta myös korvakorut ja niinku tämmöiset pienet just joku niinku avainnauhat. Oikeasti kiva avainnauha. Niin, totta. Se ei tarvitse olla semmoinen pitkä, vaan semmoinen ihan vaan niinku lenkki, mikä menee vaikka ranteen ympäri. Kyllä. Että jos osaa ommella tai virkata tai jotain. Kyllä. Tai joku tämmöiset pienet meikkipussit ja muut. Joo, sitten makrameista voisi tehdä niinku just jotain kivoja koristeita tai... Jep, joo. Makrame-korviksiakin mä oon tehnyt joku vuosi. mä tykkään antaa paljon korvakoruja joululahjaksi. Mutta on ihania. Niin, kyllä. Ja mä itse tykkään paljon korviksista. Mutta sitten semmoinen, mä en ikinä usko, että mä sanoisin tätä ääneen, mutta siis hyvä joululahjaidea. Tämä on siis ihan täysin apinoitu Novitalta, mutta keksin tämän silti itse. Ja siis se, että kun Novitalla on tullut näitä Fazer-lehtiä ja Arabia-lehtiä, puhutaan nyt ehkä nimenomaan Fazerista, että sä voi antaa sen herkkusukan ja sitten sitä herkkua siihen kylkeen. Niin sitten se on aika kiva. Niin. Ja niin kuin vaikka mä pari jaksoa sitten julistin just, että mä vihaan käärepaperisukkia, niin sitten taas kuitenkin, varsinkin ihminen, joka ei välttämättä itse tee käsitöitä, niin se tunnistettava logo ja brändi saattaa olla sitten taas semmoinen, että ihmiset arvostaa sitä. Kyllä. Ja kokee jotenkin, että tässä on hirveästi käytetty efforttia. Niin, ja varsinkin jos ja siis onhan siihen. On siihen. Ja just se, että jos se on niinku lempparikarkki tai suklaa tai mitä vaan, että on niinku huomioitu, että mä tykkään syödä tätä Fazerin sinistä, niin se on semmoista Fazerin siniset. Niin, tässä on nyt nämä vihreät kuulasukat ja vihreät kuulia kylkeen, niin sitten siinä on jotenkin tavallaan vähän enemmän sitä ajatustakin. Ja just tietää, että se ihminen tykkää niinku tästä. Jep. Mutta se on ehkä semmoinen yllättävä, että ja varmaan pätee niille vaikeille lahjoittavillekin, että jos sillä on joku semmoinen selkeä herkku, mistä hän tykkää, niin tekee vaikka sen herkun mukaisen jonkun sukat tai jonkun pipon. Niinpä. Missä lukee, että supersalmiakki. Jep. Liekit. Niin, kyllä. Mutta en uskonut itseltäni, että sanoisin tällaista, mutta sanonpa näin, että... Näin vaan kävi. Niin. Käärepaperi, sukat ja... Hyvä lahja. Hyviä herkkuja kylkeen. Kyllä. Mut yksi ihan... loistava lahja, mitä ei tule usein joulun alla ajatelleeksi. Mutta siis pistokkaat. Totta. Koska siis semmoiset niinku sisätossut. Vai niin kuin... Ei, siis kasvi. Mä ajattelin pistokkaita silleen. niin siis tossuja. Ei, siis kasveja. Joo. Koska siis jouluna totta kai meillä on meidän suomalaiset perinteet hyasinteista ja joulutähdistä ja niin kuin ne. Mutta siis kun kasvit on itsellekin niin kesä- ja kevätjuttu, että pistää aina siemeniä kasvaa. Niin, mutta että siis niin kuin pistokkaat myös talvella on aika niin kuin kiva lahja. Ja ylipäätään lahjana se elävä kasvi tuntuu jotenkin semmoiselta niin kuin tosi spesiaalilta ainakin itselle. Mutta tässäkin pitää toki tuntea se lahjan saaja, että et hän on niin kuin jotenkin sitoutunut viherkasveihin ja omistaa niitä vaikka ja pystyy niitä ottaa vastaan. Mutta mulla ainakin tietyt kasvit on semmoisia, että ne pursua purkeista ihan niin kuin siis silmänräpäyksessä. Ei kaikki, luoja nähköön, mutta että joku niin kuin silleen, mikä toi kultakäynnös, siis sehän vaan siis niin kuin leviää joka paikkaan, tai aloe vera, niin kuin, että ihan siis loppumaton kasvi. Kyllä. Niin tavallaan semmoiset kivat ruukut, kirppareilta löytyy yleensä, ja sitten niin tälleen syksyllä on paljon alennusmyynnissä kauden jäljiltä niin kivoja ruukkuja, että sitten taas kun istuttaa sen kasvin niin semmoiseen. Niin on, totta. Niin voi yhtäkkiä löytyä aika montakin niin kuin pistokas. Ja sitten voi sopia pistokasvaihtaria. No se on vähän niin kuin lankojen kanssa. Joo, totta. Mutta siis miksei myös ihan siis tossutkin. Vissiin nyt niinku vähän alkaa jo. Päivä pitkällä. Pistetään jalkoihin. Mutta toi on varsinkin siis, mä takerun tähän oikeasti, varsinkin jos on sulla niinku vaikka joku niinku, siis perhe,
niin kuin, vaikka kaverin perhe. Tai niin kuin, että sä et halua pelkästään antaa sille, niin kuin, miten mä selitän? Sille yhdelle ihmiselle tavallaan, niin, jonka sä tunnet siitä perheestä. Niin, vaan sä haluat antaa sille tavallaan sille koko perheelle. Tai että sulla meinaa jäädä vaikka yksi ihminen siitä perheestä vailla lahjaa. Joo. Niin sitten tavallaan se, että no mä tein teille kaikille tämmöiset perhetossut, ne on melkein samanlaiset, mutta ne on kaikki vähän erilaisia. Niin kyllä. Ja tossakin tilanteessa tekemispaketit on hyviä kanssa. Koko perheen kesken voi tehdä jonkun vaikka sen näkkärisetin. Niin totta, joo. Aina se syötävä on niinku hyvä. Että tässä on koko perheelle tämä. Tehkää yhdessä. Niin. Kyllä. Tähän me kannustamme. Kyllä. Kiitos, kun olet Kässäkaffeella meidän kanssa. Jatketaan joululahjakeskustelua vielä somessa. Voit seurata meitä IG:ssä, TikTokissa ja muualla nimellä Kassakaffit. Nähdään ensi viikolla. Ensi viikkoon. Moikka. Moi moi.